umöjliga passen och liksom så det är bara att köra jag och Naki och Teoka tycker spela bra där inne och har bra kemi, så att det är oerhört kul. Aika positiiviselle veijari, niin kuin nämä ruotsalaiset yleensäkin on. Onko sulla Vesa Rantanen kokemusta ruotsalaispelaajasta minkä verran? Ei niin kauhean paljon, ja hän on tanskalainen. Jos ihan tarkkoja ollaan. Kyllä. No niin. Ilman kos. Tanskalaiset ne vastaan kivoja onkin. Joo. Molemmat on mukavia. Enää minua ihmetystä, että missä Minna Korkka on oppinut puhumaan tanskaa. Täällä tulkin tehtävät jatkuvat, niin myös siellä Jaffalassa. Ei sinullakaan helppoa ole, Minna Korkka. Ensin hard ja heti perään tikkanen. Kyllä vain. Kyllä me päätettiin, että ihan suomeksi vedetään vai mitä tiki tällä kertaa. No kyllä, että Allukin ymmärtää jotain täällä, että mitä täällä hardvalilla tapahtuu. Sitäpä se on, Allu. Nyt vaan itseluottamus kohdalle. Ei noin pari missä mitä haittaa tsemppiä. Siellä ollaan vauhdissa. Joka suunnat tulee. Joo.